Terve! Olemme kiteyttäneet pitkän kokemuksemme strategiatyöstä kuuteen avainkysymykseen. Miten saat strategian tulille? Ne ovat omistajien ja hallituksen strategian päivitykseen sekä strategian toteutukseen liittyviä kysymyksiä. Tunnistatko omasta yrityksestäsi pehmeää kohtaa näissä kysymyksissä? Onko omistajien tahtotila selkeä? Jos ei, niin selvitä ja kirjassa. Jos omistajatahto on selkeä, niin siihen palaaminen hallituksessa riittävän usein varmistaa oikean suunnan. Entä miten hallituksenne osallistuu strategiatyöhön? Parasta on, kun hallitus osallistuu alussa, keskellä ja lopuksi. Silloin sen on helppo hyväksyä johdon ehdotus strategiaksi. Olen Veli-Matti Savo. Toimin strategiakonsulttina ja partnerina Erdikossa. Kokemusrepussani on paljon strategiatyötä ja myös pitkää liiketoimintajohtajan ura. Erikoisalueemme on yksinkertaista sekä strategian suunnittelu että toteutus. Haluamme auttaa saamaan strategian tulille. Kiinnostuitko? Saat minulta tulevien päivien aikana vielä 5 lyhyttä tutustumisvideota strategian päivitykseen ja toteutukseen liittyen. Huomisiin!